Hampurin Spitaler Straße. Tämä on semmoinen perinteinen pysähdyspaikka. 30 vuotta sitten, kun oltiin interreilaamassa, niin Hampurissa aina pois Spitaler Straße. Vähän katteltiin, mitä täällä on meininkiä, ja Burger Kingin syömään. Burger King on mennyt siellä nykyään. Starbucks tietysti, mutta muuten täällä on edelleen kauppoja ja muuta. Ja soitto pelaa. Vaikka rohki ei suinkaan taustalla, niin silti ollaan Hard Rock Cafe Hampurissa. Tässä ollaan turilaisia ja nautitaan viimeisistä hetkistä ja tänä iltana lento takaisin. Ja hyvä meikki! Ja katsotaan vähän ympärille. Come on.